M39:llä. Koitetaan minne se vie ja ammutaan 5 paukkuu alkuun ja katsotaan miten se käy pitää ase. Ees 100 metriä matkaa ja koitetaan osua keskellä taulua. Noin. 5 paukkuu ja ammutaan vielä 5, niin hyvinhän se laulattaa. Saadaan jonkunnäköinen tatsi tähän. Vähän takertelee toi. Ei ole tietysti tuttu vehe, niin ennen kuin alkaa niinku salentsi ampuu, niin täytyy vähän tutustua aseeseen ja muutamia kertoi käydä vähän kokeilemassa tätä. Se on se on tarkka mun mielestä. Keskuskala on tossa, mutta kasa on kyllä tuolla ja siinä on 1, 2, 3, 4, 5, 9, 10 reikää ja tuonne tähtäyspiste, niin se menee keskelle. En tiedä miten sitä nyt sit säätäis. Etutähtäintään siitä säädetään, mutta täytyy nyt vähän kysellä, että miten se menee. Sehän on mielestäni ihan hyvä kasa 100 metristä tollaselle.